Joo, nyt ois aikana nyt pelataan tätä Grannyä. Joo, mä varmaan saan joku sydänkohtaus tämän videon aikana, mut ei nyt siitä enempää. Joo, mennään näillä. Joo, mä kirjaan nyt täällä huoneessa. Tää laitetaan siihen Grannyn vaimon siihen joku rituaali juttu. En mä tiedä miksi on tää. Mennään tekee se. Hei, me ei olla tekemässä sitä nyt. Me ei olla tekemässä sitä nyt, kuule. Tai siis no, me ei kyllä tehdä. Oho. Joo, niin mäkin näen sut oikeesti. Joo. Jos mä oikeastaan mä aion pelaa nyt tässä videolla ainakin 2 tai 3. Mä pelaan 2 ehkä. Joo, mä pelaan 2. Ja nyt yritän ihan huolella, kun mä menen tekemään sen rituaalin. Mennään tekemään nyt sen. Moikka. Mä olin menossa tekemään just sun äidin rituaalia. Älä jaksa oikeesti. Älä jaksa oikeesti. Miksi sun piti kiertää tai jäädä siihen? Joo, mä pelaan nyt 1 yön enää, koska oikeesti. Mä oon tällä hetkellä pimeässä keittiössä. Kun mun nyt yritetään ainakin löytää se pätki. Ja sitten vielä yritetään tehdä se rituaali, koska mun mielestä siitä saa vielä jotain. Sitten jos me tällä kertaa saadaan jotain, niin weapon key. Joo, se. Nyt meidän pitäisi saada jotenkin. Niin täältä. Hyi. Hei, miten? Mä en oikeesti muista. Pistäkää kommentteihin sit, jos mä aion. Jos tää video saa 20 likeä, tai no ei nyt oikeesti, 10 likeä, niin mä voin harkita tehdä toista part 2. Mut joo, jos tulee täyteen, niin kommentoikaa, että miten sieltä toisen päivän. Tai no joo, mä pelaan tän vielä. Joo. Tänne. Joo. Oho. Mä veikkaan, että toi ei taida olla toi giljotiini ihan pelkästään sitä vesimelonia varten. No meille se on vaan, kun meidän pitää laittaa se. Mutta mä veikkaan, että Granny tekee sille jotain ihan muuta kuin laittaa vesimelonia. Ja toi ei vissi oo sit ketsupia. Joo. Mä kerran yritin laittaa tätä Granny tänne saunaan, mutta sit mä en tiedä, että siihen tarvii varmaan epon, jotta mä menen ite saunaan. En nyt oikeesti. Joo. Varmaan nyt kuolen, koska mä menin tänne. Joo, ei vitsi, mä oon no niin. Joo, no ei tästä nyt sit mitään, Joo, muistakaa tilata kanava ja tykätkää videoista ja katsotaan tuleeko part 2. 10 likää niin tulee. Moikka tyypit.